Hyi. Mitä? Maku, ai sanoitko se makumatka vessaan? Makumatka vessaan. Miten sä sanoit? Ai ei. Mä en sano mitään. Kuulottaa sitä oli. Ei vissi oo ketään B:llä. Ei ku A:lla. Kaikki on A:lla. Kiitos Rusa. Mä sä olet niin hidas. Joo, no, messi ympäristö. Okei. Niin ketä ahkenet? Oi joo. Aha. Aha semmonen. Pikku jekku. Enemi ah. Spike planted. One enemy remaining. Se oli melkein olo. Kaikki on kuollut jo. Defu saa vaikka. Huppista. Ai niin. Mä unohdin taas. Voitetaan sit. Defu save gay. Okei. Okay. Voi, oh my god. Name is beast for you gay. That's Reyna is not as fearless as she appears. Mitä vittu toi ajattu äl, mitä helvettiä mä vittu reporttaan ton. Mitä tapahtuu? They are mine. Oi vittu, täällä on vitusti porukkaa. B:llä. Eli A:lla. Eikö A:lla siis? Ketään. Eli A:lla. 50% chanssi saada toi oikein. Mä hiilan sun. Ja silti se menee aina väärin. Mä oon yleensä aina B:llä. Mä oon yleensä aina B:llä, niin... Tätä, nyt on video outlog. Päähän. Ei mene. Pystytkö sä hiilaamaan uudestaan? 30 sekunnin päästä. Se sai. Luku. I'm kind of feeling myself right now. You better keep up. Mä lähden sinne A:lle, mä muistan mä A:lle. Varmaan ne ei saanut mun hengiä. Kaikki viisi tyyppiä on mun. Äkkä sä sanoit, että ne on täällä B:llä, kun sä olit A:lla. Oh, hiljaa. Älä huoli, mulla vaikeita. On se nauhoitettuna, I know! Oh, hiljaa. Sitten kun joku mappi, missä se menee tosi vaikeaksi. Bebe! Ai saa, miten niillä on vandalio? 111. Toho. KJ. Onko mä katson mun nakkeja? Ei jaa. Ai toho kuolee, mä en tiedä. Spike planted. Nää on se, että on tappavia. Eikö vaan se semmonen ihme... Bullets hurt! Juttu. Last player oho, standing. Vittu. Miks mä ei ampunut mua, vaan... Se oli toi Killjoyn tommonen auto... Tämä autorobotti. Eikö miina varmaan? Mä sit semmonen... Oh, reaction! Reflex of a dead grandpa! Kroisoksen poika. Kroisoksen poika. Silloin aika Kroisoksen poika asettas tarjolla. Kroisos on se. Son of a Krois. Sant. Oi, ois. What else is? Onko me aallinen muistat mä oon aalla? Haluut sä tän? Niin sit sä toi ehkä lasketaan ennen, niin voi paniksi. Ei, missä meni? Eikö se? Sun käteen, taskuun. Vittu. Mä olin ostanut jo jotain, son of a croissant, Zukai ostaa armor. Pistit sun asemu taskuun. Haa, vaikka sanoit sen noin. Mitä sanoit sen noin? Heitit sen siihen. Bring them down. Tätä on BBB. Aha, sinne tuli kaksi. Ai miksi, kun mä en oltu
tuu mihinkään. Oho, tii. 70 killjoihin. 39 jettiin. Mitä vittu? Mä asuin sitä, mä näin kuutiosusta päällä. Mä en tiedä myös. Spreit meni millimetrin yli. Siis on, mä näin se vittu. Kunnokroisuksen ase. Mineiro Fiero. Tää on Dinero Fiero. Miks dinero tarkoittaa rahaa? Varmaan jo. Keksin just. Hups. Whatever happens, Roissan. Don't panic. Trampoline is bad for your aim. A trampoline is bad. Bad for your health. Your grandpa is Mussolini. Okay. I mean, selvä. Hey, miksi ei tää niinku vittu eteenpäin? Sä painan vet. Mä painoin! Bea siis! Varmaan kaikkialla on jotain. Kaikkialla vähän jotain. Miksi mä en mukaan osunut sitte? Poster boy! Shark fukera. Okei, mä nyt menen B:lle, niin mä muistan, mä osaan ainakin sanoa B:n. Sä varmaan sanot A. Tää on varmaan shorty. Shorty, like melody. Mulla olis ultbo. In my head and I'm hanging on always say night. Na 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 every day. Da pa pa la di do di di. En oo. Aloo vaan hiti. Apua! Miksi kukaan kattonut tota? Miksi sä oot siellä hubissa ruudussa? Mun pitäis kattoo sinne. Silloin kun ne ei tullu vielä läpi. Okei. Mennään katso sen suoralle. Last player standing. Spike planted. Oho, Toastin! Toastin on meidän top fracker. Okei, ainakin mä saan oikea aseen. Jätkelle oikea ase, mut nyt mulla on leikkiase. Ihanaa leikkiä, ihanaa. Näytän niille. Mä näytän. Hei, mähän voi ulttaa. Jep, sä voisit ulttaa ja lähteä pelaagerissa. Kunnolla. Onko, mä meen. Täällä ei oo ketään. Mä oon täällä aalla. Täällä B:lle. Niin. OK, ne on täällä. Reloading. Sit mä mukaan. Oi, verste. Mä oon mukaan. No kuole vittu, en mä oon mukaan. Joku skini. Ei, paskaa se. Tukaa mulle joku skini. Kuka sanoi B:llä? Mä sanoin A:lla. Sanoin B:llä. Se oli Ruusu, joka sanoi A:lla. Mä minä olin nauhoittanut. Ei mä sanonut A:lla. Eikö Toastin sanoi A:lla? Koska se oli... Koska yhtäkkiä Ruusu vaan sanoi, ne ei oo, on täällä. No se teki mitään väliä, mitä sä sanot. Mä kuulin, että sanoi A:lla. Ai vittu.
taaskin tää B. C. I'm on my bed. Littu se ei kuollu. No se kuoli. Tois pitänyt ottaa sun skinni. Jep, mut skinnä tuo se. Mä et ei sinne. Mitä? On siellä perseessä, on sinne alle. Se on alla. Joku sano A, niin se oli oikein. Joku sano A, niin se oli oikein. Kerrankin. Mä tapoin sen. No niin. Hyvä, meen vielä. Saat ultiin vähän nopeammin. Kunno hyvä. Mä tuun puukon. Team eight. Ai vittu, ow, mä kuolin melkein. Mutta polttaa mua. Vittu Faustina. Mä oon sokee. Koistuksen ase, kattokaa koisos. Vittu meidän jutut on huonoi. It's okay. Vittu jutut on niin huonoi. It's okay. Täällä on taulu, ei voi maalla ite. Okay. Tää koko paikka on taulu, mihin voi maalaa itse. Tossa kehykset. Reloading. Bring them down. Paaski tää vitun B. Going up. Oho, no. Yeah, kaikkien tulee. Tari hiili. No voi vittu. Mä menetin mun hienoa aseen. 89. Näytän niille. 89 killjoy. 35 killjoy. One enemy remaining. Sukke, ei sä kuolet! Aika muistu. Mikä Kroisos ase se siinä oli? Siinä on hieno ase. 30 seconds left. Onks se pommi? Tiedän, varmaan on nytte. Ai vittu. Voi kykkere. Kikuli. Beast boy pisti. I know lippu. What must be done. Olisiko nyt kerrankin tänne B:lle? Niinpä. Osemissa. Mun prowlerit vaan syö niin silleen ham, ham, ham. Ja sit me saadaan pääis. Ok. Taaskin tää. They're blind with fear. Hei! Ne on midis! Oh. Lähteeköhän tänne alle? Mä meen kattoo. Enemy spotted me! Perseillä jotain tää. Mulla on paik! Down A. Hyvä. Niillä on spike. Will not kill my allies. Vittu 3v5. Vittu kaikki juo... No, mä en tuu täältä syyveristä, kun ajatte tonne. Spike planted. Last player standing. Night.
Ahtia on se. Vittu. Where are you? Apua mä latasin just. Miks mä latasin? Vittu mä olin tyhmä. Miks mä latasin tossa kohtaa? Fight till the end. No, no nyt mä menin sinne alle. Onks tää viimeinen? Ei. Ei. Takavika. Mulla ei ulti. Ei mulla. Tarvit lähteä sieltä alta ulttaan. Mennään nyt vastaan. Januel. Thanks. No okei, ne on täällä. Mä kuolin. Spike planted. Get out of my way. Rest. Ah. Tässä tämä Killjoy. 110. No sage. Jätti. Okei, okay, no sit niillä ei varmaan hiili enää. Se ei mene pitkään. Come on, 100 damagea sage. Vittu, mä menen kattelen mun nahkeen. Se oli vähän nolo. Vähän noloa. Last round before the switch. Minestrone kehitto it's okay. We cannot keep our goods after this. Spend all. Oh, oh, spend all. Ostaanko mä Odinin? Need a drop. Mä ostan Odinin. Ostan Odinin. Kykkii tänne alle. Kun ne tulee, niin ne kuolee. Joo, sit sä voisit räväyttää kunnon pierut. Voi vii. Ei, kiitos. Me. No voi vittu. Bring them down. No mitä vittua? Sitä 14 reina, mutta se ei ehtii mää. 18 reina, aijaa. Last player standing. One enemy remaining. Ui! Sä sait jonkun siunauksen. Se oli se Jeesuksen joku. Pyhimystä. Pyhimäitiin. Jeesuksen pyhä. Okei, en sano enempää. Jeesuksen pyhä pillo. Miksi sun piti jatkaa? Miksi sun piti jatkaa? Me kaikki tiedettiin, miten se olisi jatkunut. Miksi sun piti sanoa se ääni? Mä en kyllä itse asiassa ajatellut tota, mutta... Oi vittu, mä ainakin ajattelin tota. Mä ajattelin pyhää munaa, mutta whatever. Oi vittu. Aina on jättu saa hävetä. Voi vuollaan miettiä tonne. Okei. Okay. Juostaanko täysin? No meidän tää initiator on kyllä kerran se pumpute. Ei olekaan, me initiator lähti. Täällä ei oo mitään. Piereen. Ah, voi vittu. Oho, siinä vasemmalla oli joku. Pommi, pommi, pommi. Me okay. Initiator on puol... Mä en tainnut muovipommi. Voi pyllyreikä. Voi vittu. Miten se neoni näki? Last player standing. No se oli nopee. Ehkä mun moka. This is crazy. It feels like we've been doing this forever. Ok, pitää ehkä vähän. Oho. Kuka murisee? Mur. Toi Forsas, toi vitun Mineiro. Atletico Mineiro. Ok, mä tuun sinne. Mä en tiedä, miksi mä menin tuonne toiselle puolelle. Who knows? Forward! Less run, less run.
miksi te menitte kaikki mua eteen? Kakkeli suoraan. Ah, ne vittu toi oli varmaan vapunaa toi. Hei! Vittu. Ne on niin vitu paljon paremmat aseet. Yksi tulee sieltä, jetti on sieltä. Asusta pää. 103, 5 jetti. Moi kökkämuus. Mä ois pitää viedä sen saitille suojelemaan. Mihin te lähitte kaikki? No mä kuolin saitille kyllä. Aijaa. Mihin kaikki muu lähti? Ei kukaan. Hei, sä laittoi tommoset silmät tuohon näppiin. I'm over them. Hei, mä saan aseen. Woohoo. Armless bomb. No sä annoit sen tuolla. Voi vitsetillä. No se heitti, toustiin älässä. Anna mulle pomme. Toustiin. Pomme. Oh. No voi vittu. Where are you? Ruusu. Mitä? Mikä sä oot ampunut se killjoyta? Mä ammuin sitä, mutta en vaan osunut siihen. Okei. Okay. Nyt sä tapoit se, hyvä. Ylhää. Joo, säke on ylhää. Okay. Joo, se isoi keskellä. Ei mitään. Mä luulen, että siellä ylhää. Ja mä sanoin, että se tuli sieltä oikein. Kun on deja vu, taas tää Reina, vittu, pillut. Au. Pappu tuli sanomaan, että älkää älkää hävitkö. Vappu senkin kakkapylly. Vappu senkin kakkapylly te kai. Kaitenkin apina aivo, ei Vappu. What the heck? Sanoit, että se oli Kekola, ei minä. No enkä sano. Sano, että mä sanoin niin. Se oli Kekola, tekai. I'll find you. Part one. Miksi ei kukaan? No vittu, mun piti lataa voissa. Oh my god, oh my god. Ette nähnyt sitä. Joo, se... Oho! No! Ihan vitun nolla näköistä. Mitä tapahtuu? We get a pick, we move in. Got it? No, mik nyt? Oh, ei! Oho, en pitänyt se toast sulle heittää. Mene välillä nyt aalle. Apina, paakaa kakina, kissa syö papuja. Oho, sitten väärämät tulla. Where are you? Come on, let's go! Oho, mitä nyt tein näin? Mä peräsi. Täällä ei oo ketään muuta. One enemy remaining. The hunt begins. Someone's A. Ah.
fuck? Kuoliks joku? Kattokaa, mulla on tällainen kuppikakkula-ase. Kuppikokkola. Tääks sama, juttu vaan. No mä en kyllä voi ulttaa tää ketä. Niin. Mulla ei suulta. No mä tiedän onks se ketä. Kunnaa se. Mitä? Pois vittu tietä, Jetti! Vittu saatana, rasittavaksi vaan toi tuohon blokiin. No joo, menee sitten mun eteen. Mennäänkö sä Astor? A-selki se toimii paremmin kuin toi. Plastik. Miten joku voi niinku vahingossa right-klikkaa? Miten toi tapahtuu teille toi niinku vahinko right click? Mä viskasin sen pois on right click. Thank you. Hei, duellistit, eteen. Saanko se mehe ottaa pommi? I'll find you. Oho, vittu. Mä menen niinku hieno aseen nyt. Spike down A. Joo, tää oli tässä. Mennään takas tänne nyt. Ei luule, että rottoidaan tänne. Toi on mennään kesken vaan juoksu vaan laittaa heti kun pitäis ampua, niin se vasta laittaa. Mä oonko tätä chattiä kiinnosta kevään. No ei näköjään. Perus ruusu ulti tolta Neonilta. Ei sitten vieläkin mennä B-llä. Plantti. 30 seconds left. Tää ois hiilat toustiin. Just sillä hetkellä, kun mä katsoin jotain, keskityin ihan hetkeksi muuhun. No jaa. Ei haittaa. Hieno. Hieno nahka. Ei! Mitä mä olin liikun eteenpäin? Teekö siellä Jeesukset, Jumalan poika? Onks tää se Jeesuskin? No. No vittu. Heidän sulle teidän tän jutun, että sit mä lähden tonne oppaan tän midi. Oppaaks? Hei! Miks mä oon täällä ekana? On. Pakas sä oot. Initiator. No mä heidin sen jutun. Mä en enempää vittu. Se jää tohon tunneliin, ei se ees potanu yhtään ketään tältä saitilt. Jos mä oisin mennyt yhtään eteenpäin, niin mut ois nähty. Tai mä menen. Mä tuun tohon suoralle. Neon's last player standing. One enemy remaining. Oli oppi. Ehkä tää initiator ei oo mun klassi. No, mennään taas tonne heittää. Hei, mä voin ostaa sulle kunnan se. Anyone feeling generous? Teşekkürler.
Thank you. Can someone get this? Katsotaan sitä menee tarpeeksi pitkälle. Toivottavasti äärellään siihen tulla, niin tässä vuotta sitä. Vähän niin kuin... Lupesin vaan ampua sen viimeksi. Se on se sake siihen heti oikein. Vaan 4 ei loppuu. Tulee takaa KJ. Not need. Ruusu, mitä sä katot? En mä tiiä. No hyvää työtä. Vasen. You should run. Should I run? Move to left. Okay. Mitä sä katot tästä? Mihin sä näet tästä? No jos tuot tai tosta. Wow. Okei. Okay. Jolloin taas me saan heittyä tämän kerran vähän, vielä vähän pidemmälle. Tää ei lennä ihan hirveen pitkään sen kimpotuksen jälkeen. Vähän ällö. No, kunhan se jetti ei vaan pushaa, kun semmonen vaan kuvaan tästä. Mitä jetti jäi tohon itiin, pesuus? Ylhäällä on Reina. Enemy down. The hunt begins. Miksi tää jetti tulee tänne, kun mulla on tää katottu jo? Molemmat tää saitilla on ollut aika pitkään. Spike down B. Last player standing. No. 30 seconds left. I need a drop. I don't have the money. Cheers. No money. No. They go out. Let me show you how to boss that. I'll find you. Voit valita sen sun padon sinne perään. Amputa toi vitu neoni, kiitos! Mitä vittua? No me oltiin molemmassa tunnissa. Me oltiin kaikissa tunnissa. Saiti on. Joo, se olikin se tuikin saiti. Ripperino. Oho, Ruus, saatteko paljon tappoja? Tää työtä. Defenders win. Mä voisin käydä hakemaan vähän jotain. Tuleeks vappu sen jälkeen meillä? Mä tän kysyä sit samalla. Mä käyn hakee vähän jotain snackia. Niin mä tulen sit takas. Mm-hmm.
Jään taas evaluoimaan tätä battle passia. Pitäisikö minun nappaa tämä? Tasaan feidin. Collection Vandaa. Tässä ei niinku näe, että se ei voi upgradea, tässä ei voi niinku näe, että... Pöydessäs. Niinku... Se näyttää niinku kädessä. Saatana. Tää vittuu, kaksi tämmöstä vittuu paskaa, mitkä roikkuu aseista, tämmöset vittuu charmi maksaa 5 €. What the fuck? That's mikä cool. Kakka? No siis tommonen charmi, okay. Tommonen, joka roikkuu aseista, maksaa 5 €. No jos ne on tosi setöjä. Vittu ei ole. Okei. Okay. Ei sitten. Vappu tulee kohti työ ensin, niin pelataanko... Mikä rusty? Vai replication? Vai escalation? Tai escalation? Tai escalijuun. Escalijuun? Internajuun? Mitä? Astra. Astra. Astra TV. No niin, sen jutut. Match found. Oot jossain ihme Shadow Realmis. Jossain... avaruudessa. Takemichi girl. Oho. Warm up. Before I go high.
Oho. No olipa lyhyt varma. What the heck? Mulla ei tää vittu, tää ei tää vittu. Mä ajattelin Spike Rush. Ei. Escalation. Oho. Minä. Mitä helvettiä? Missä niitä on? Tapoin 3. No what the fuck, mä en tapunut vielä yhtään. Oi vittu, siellä oli vielä tommonen vitu. Boom, mullakin boom. On vielä se boom boom box. Oho, voi perseelle, eikä kamon. Oho, se lähti on kyllä aivan vittu. No, mitä vittuu? Mä näin yhden vihollisen tappunut. Aapana. Leopold. Leopold on riopputata kuullut. Nero. Miten vitussa se on noin hyvin? Vitsi. Niillä on toi mid control. Oh, tää vaihtaa sen just. Ai vittu, mä hyppäsin. Joo. Ai, 108. Oi vittu. Miten se osuu noin hyvin, mun kaaresit noin vitu kaukaa? Ahaa! Se tappui mut Stingerille. Joku meni zipillä. Kiitos Keko. Pelastit mut. Kun on skate shottingi. Jep. Ja mä hyppelisin sieltä. Missä vittuu ne on? No jostain koko vittu mappeille.
Spawnaa vitu kaas myös, kun pelkää. No täällä. Täällä ne on. Vittu joku oli takana. No, voi... Mä sen kääntäis vittun pakilla. Arka siinä takaa joku. No. Meijä. Vittu kun sä pidettyy tota sisäpaskaa nyt, se vaan odottaa. Voi odottaa siellä noiden. Vittu mä en saa sitä tapettua tota brimmiä. Okei, no mä... Jäädään käskiin kärjestä. Onko sippaa? Just. Vittu vei kaikki mun tapot. Mä jää jumiin siihen nurkkaan. Mä tein jokin 4 tyyppiä täältä oikein, mä sanon ketään tapettua. Mikä? Ekki kyrpä. Et se oli tyyppi. Joo. Oh. Ei, mä jouduin laittamaan. Ne voittaa tähän viitusta. Vaikka meillä on klassikin, se meillä on shorti, taisi vähän parempi. Onko tänne ylös, tulkaapa. Voin tulla selkosta ottaa. Se tuli tänne ylös. Se tuli tänne ylös tappo, mut... Jota vähän kiinni. Mä voin katsoa takapäin. Takaa. Vittu se slices mut. Oh, toi oli jo polttappu 4 vaan puukolla tohon. No mä sanoin, että kukaan teistä ei jäädä. Mä käännyin, mut sit sova oli jo mun päällä. Jos sova hyppäs sieltä just silleen. Aa, mä luulen, että se oli kyllä toi chamber, joka tuli takaa. Oho.